Tervetuloa Mäkihyppysport TV:n pariin tänne Hervannan mäkihyppytornille. Tällä kertaa haastattelupisteelle on saapunut 36-vuotias nokialaislupaus Antti Teisala, joka aikoo osallistua Keski-Euroopan mäkiviikolle. Tervetuloa mukaan, Antti! Niin, Antti, aiot osallistua jo lauantaina Oberstdorfin mäkihyppykisaan. Millä mietteellä kilpailuu? Mitä? Niin, Antti, ensimmäinen osakilpailu hypätä jo lauantaina Oberstdorfissa. Meinaatko kiivetä tuolloin puomille? No näin olisi tarkoitus, että olen laittanut sekä Suomen maajoukkueen johdolle että kansainvälisen mäkihyppyliiton johdolle sitä sähköpostia ja maille, että olisin tulossa. Ja mitään vastausta ei ole tullut, että en olisi mukana. Niin, täällä Hervannassahan ei ole vielä tänä talvena päästy lainkaan tekemään lajiharjoitteita. No se on tietysti valitettavaa, mutta tilanne on sama kaikille muillekin, ettei täällä kukaan muukaan ole päässyt hyppäämään. No, Antti, miten sä olet valmistautunut mäkiviikkoon? No mäkihyppyhän on lajiteknisesti hirveän yksinkertainen laji ja pilkottavissa 4 osa-alueeseen. Vauhdinotto, ponnistus, ilmalento ja alastulo. Ja näitä voi hyvin erillisesti harjoitella ilman varsinaista kokonaissuoritusta. Nämä palat on sitten suorituspaikalla helppo laittaa yhteen ja saada sieltä se maksimisuoritus pihalle. Olet myös kasvattanut ylähuulesi peitoksi mukavan tuuheat pannut. Liittyvätkö ne jotenkin mäkiviikkoon? No mäkihypyssä on vuosien saatossa pärjätty viiksien kanssa varsin hyvin, että esimerkiksi Jens Weislökillä ja Adam Malitsilla oli muhkeat viikset. Ja toisaalta ei tule taas ketään viiksikästä oikein mieleen, joka ei olisi menestynyt. Tämmöinen kortti olisi tyhmää jättää kääntämättä. Niin, meillähän itse asiassa on suora ääniyhteys lajilegenda Jens Weislökiin. Jens, how do you think Antti ski jump? Mit autogenem Training und so weiter den Körper kennenzulernen. Und ich hatte ein besonderes Erlebnis, dass ich eigentlich oft kalte Hände, kalte Füße habe. Niin, siinä Jens kertoi kaiken olevan mahdollista ja kaikkihan on lopulta todella pienestä kiinni. No kuulostaa tietysti hyvältä, että tämän tason entinen hyppääjä uskoo mun mahdollisuuksiin. Sähän olet, Antti, huomattavasti raskasrakenteisempi kuin monet muut mäkihyppäjät. Esimerkiksi 184 senttimetriä pitkä saksalaishyppäjä Sven Hannawald painoi huippuvuosinaan alle 60 kiloa. Sinä painat yli 100 kiloa. Miten aiot kompensoida tämän asian? No nykytrendihän on ollut tietysti se, että hyppäjät pyrkii vetämään elopainoisen mahdollisimman alas liitelyominaisuuksien parantamiseksi, mutta sitten tässä on tämä kolikon toinen puoli. Eli isolla massalla mä saan maksimaalisen huippunopeuden hyppyrin nokalle. Ja toisaalta sitten mä pääsen taas isolla pinta-alalla nojaan ilmamassan päälle, josta on tietysti hyötyä. Entä minkälaisin tavoittein, Antti, lähdet kiertämään mäkiviikkoa? No totta kai lähden voittaa jokaista osakilpailua, että kyllähän urheilussa on voittamisesta kyse ja jos sä et aio voittaa, niin sit sä voit jäädä kotiin. Todella paljon onnea ja tsemppiä mäkiviikolle, Antti. Varmasti koko Suomen kansa seisoo sun takana. Ei ne mitään seiso, että kyse on ihan sohvakansasta. Että